Sami Järvelä Kemistä. Matti Hasti Kemistä. Löysin netistä tää ja sitten me sovittiin, että saan tulla kattoon tää tila. Sitten katsottiin, että tää olisi just hyvä skeittihalliksi. Tässä on ollut kuulemma joku elokuvateatteri ennen ja sitten vissiin joku kauppa ja joku akvaarioliike. Niin. Jotakin semmoista ollut ennen tätä ja sitten joku varasto. Ei vissiin enää muuhun käyttöön kelevannut silleen. Saa aika helposti. Tehtiin semmonen adressi nettiin ja sitten ne tuli joku 500 nimeä ja sitten sovittiin liikuntatoimen kanssa semmonen kokous ja sitten sovittiin asia, että ne maksaa puolet ja me maksetaan puolet vuokrasta. Kuulostaa helpolta. No kyllä se sille oli aika helppoa, mutta kyllä siinä joutuu töitäkin tekee. Selvittelee esim. Näitten vaneeritten sun muuten hinnat ja tälleen. Eka miettii, että tuleeko täällä käymään porukkaa sille, että saa se vuokra kassaan, mutta kyllä sitten saa ja alkoi käymään paljonkin porukkaa. Sitten tän takaosaajat on toiselta ja osaajalta auki. Eikö se eka kokous ollut lokakuussa vai? Taisi olla. Joo, lokakuussa sitten pari kuukautta, että saatiin alkaa rakentaa. Eero Saija tuolta liikuntatoimistolta vei sitä asiaa eteenpäin aika paljon. Kyllä ne tiesi, että täällä ei ole oikein mitään, että piti saa sitten Talavellekin jotakin paikkaa. Että ei olisi uskonut, että näin nopeakaan saa. Että pitää tehdä porukka ja yhdistys siihen, niin kuin se on yksi ainakin. Ja sitten pitää hommata jotakin tukea tai adressi. Ja sitten, mitäköhän vielä? No, talkoon hengessä hoitaa aina. Tuo oli aika hyvin. Siinä oli aika hyvin sanottu. No jos on kaikki tunteet olisi silleen hyvin, niin Ja haluu tehdä asiat loppuun asti. täältä näkee ne tukirakenteet, tukiput silleen. Sitten tässä on tää putki ruuvattu niinku tonne vaneeriin ja lankkuun kiinni niinku imastu, että se pysyy siinä. Ja kaikki rampit tehty tuplavaneereilla, ei tuu reikeä. Tästä on parempi pumpata silleen vauhdit, kun tuo alaosakaan arvaa siinä. Tää on tämmönen leveä ditsi, sitten iso hylly tässä ja käytetty tilaa hyväksi silleen justiinsa, että tolpat tulee niinku läpi tosta hyllystä. Katsottiin, että paljon parempi tehdä tälleen se. Vähemmän nuo tolpat ees tässä ratkaisussa. Tässä tää pyramidi. Tää on just sopiva loiva. Se helppo harjoitella temppuja tästä. Monesti ne on semmosia liian jyrkkiä jossakin parkeilla missä käyn. Sitten siinä menee letke päälle. Pyramidin ja tuon puolikaaren väli on vähän liian pieni. Että tuosta on vaikea, kun laskee tuosta vauhdit. Sitten hyppää tästä, niin tulee vähän liian nopeasti. Ei kerkeä laittaa jalkoja. Vaikea tehdä jotakin temppuja siitä. Mä piirsin nämä kaikki rampit tänne ja en yksin suunnitellut niitä. Kaverit antoi ideoita. Sitten mä piirsin. Joo, Meri-Lapin Rullalautalet ry. Siinä on Arttu Nykänen puheenjohtaja ja sitten siinä on Bry Suomela ja Samuli Hakaa. Ei siinä tai muuta olla, mutta yhdistys. Niin. Jos haluaa ostaa vaikka
kuukausimaksun täällä hallilla tai niin pitää liittyä jäseniksi ja se maksaa 20 € vuodessa. Sitten voi ostaa kuukausikortin, mikä maksaa 30. Ja sitten kertamaksukin on halvempi, jos on jäsen. Jos ei ole jäsen, niin 5 €, jos on, niin 3 €. Tehtiin Facebookiin semmonen Kemihallin ryhmä. Sitten sinne kaikki liittyi ja laitettiin sinne, että milloin halli on auki ja tälleen. Rovaniemeltä ja Oulusta on käynyt sitten myös keittää ja sitten Oulusta on pyöräilijöitäkin välissä käynyt kattele. Ihan kaiken ikäisiä periaatteessa, ihan joku 10-25-vuotiaat. Ihan ympäri Kemiä sitten. Joo, tuolla Luuleessa on, tuolla Ruotsissa on käynyt. Ja vähän jutellut jotakin. Ja sitten Oulussa on tää Hintan parkki, niin se on kans ihan hyvä olla. Kyllä me ollaan katsottu vähän netistä ja kaikkea. Se on oikeastaan jokaisessa hallissa tämmönen yhdistys ja se on oikeastaan pakko olla, että saadaan sitä tukia ja sitten on joku niinku yhteinen semmonen, mihin voi esimerkiksi ne tuet antaa ja kuka tätä pettää yllä tätä paikkaa. No kyllä tää on edistynyt aika paljon kaupunkina silleen kuitenkin. Mutta jos tehdään jotakin, niin tehdään loppuun asti. Jos se ei toimi, niin ei toimi, sitten se vaan menee.